Minä olen Melekeli Ferran Paltola. Muutin vuosi sitten Istanbulista Helsinkiin mieheni luo. Alussa asuimme hänen kaverinsa luona, josta meidän piti muuttaa maaliskuun lopussa. Haimme heti kaupungin asuntoja. Vaikka tilannamme oli kiireinen, emme sieltä saaneet mitään vastausta. Jonot ovat hyvin pitkät. Koska olin vasta muuttanut Suomeen, minulla ei ollut töitä. Mieheni jäi myös työttömäksi vuoden alussa. Saatiin tietoa, että meillä on oikeus saada tukea vuokratakuun toimeentulon lisäksi. Tämä oli hyvä uutinen. Yksityiseltä sektorilta oli kuitenkin vaikea saada asuntoa. Monet valittajat lopetti puhelun, kun sai kuulla sosiaalituesta. Onneksi sosiaalityöntekijä rouva oli erittäin avulias ja lohdutti meidät. Hän ehdotti olla suoraan yhteydessä vuokranomistajalle. Soittelimme 2 päivää joka ikiselle vuokranantajille, joita löysimme. Jotkut heistä suostui tapaamaan meidät. Kannatti soitella, etsiä jatkuvasti. Ei ollut helppoa, mutta löysimme lopussa hyvän vuokra-asunnon Kalliosta, josta pidämme.